Danske Bankin johtava neuvonantaja Lauri Uotila katsoo Suomen olevan vielä monilla mittareilla erittäin hyvinvoiva maa. Silti hänkin olisi valmis toteuttamaan parin miljardin euron säästöohjelman ja pian. Sillä tarve harkintaa eri sosiaalimenoihin, en halua yksityiskohtia täsmentää tässä ja vähemmän tärkeitä menoja pätee kuntataloudessakin, on kaikenlaista kaupunginjohtajien rokkikonserttia senaatin torilla ja niin edelleen. Tämmöisiä puroja leikata pois ja keskittyä välttämättömiin tehtäviin julkisella sektorilla. Kyllä kannattaa kuunnella asiantuntijaa. Kyllä tämä tästä, kun keskitytään olennaiseen, että kaupunginjohtajan rokkikonsertit lopetetaan, niin kyllä meillä Suomessa rahat riittää. Tämä oli siis pankin johtava asiantuntija. Ei ne alemmat asiantuntijat näin hienosti olisi osanneetkaan porautua olennaisen ytimeen.